kerään aika paljon erilaisia kysymyksiä aina videoiden kommenteissa. Mihin on hävinnyt se ja se auto ja mitä on jossakin autossa ominaisuuksia ja näin poispäin. Paljon kysytään, samoin ruokavideoitahan toivotaan monesti kommenteissa, koska makkaraperunavideoita ja näin. Mutta kysymys, jota tässä viime kesästä lähtien on kysytty säännöllisesti, käytännössä viikoittain, ihan niin kuin ylivoimaisesti eniten on kysytään sitä, että milloin Niilpaks kakkosen kanssa saapilla syömään. Mehän puhuttiin tästä aiheesta silloin, muistaakseni, oliko se sisärinään, siinä muuteltiin Raksissa syömässä videolla. Ja silloin vähän tehtiin semmoista sneak peekiä, että tullaan menemään saapilla Niilon kanssa syömään. Ja se on nimenomaan sen tommonen saapi, mikä näkyy tuossa kuvassa. Toi on siis se kyseinen yksilö. Eli 900 kompikoupe. Eli just se saapimalli, mitä Niilo haluaakin. Itse asiassa Niilolle kyllä kelpaisi tavallinen 900kin, mutta kompikoupehan on siitä vielä paljon hienompi versio. Kuvaa kun katsoo, niin joo, se on toi kyseinen yksilö, on mun auto. Mutta tuossa on Instagram-filtteri on tuossa kuvassa, niin se ei ole oikeasti noin hieno. Se on aika matta, mutta YouTube-videolta tuttu, aika monelta niin kuin videolta tuttu tämmöinen yhteistyökumppani kuin Nanox, niin heidän kanssa tullaan tekemään tuohon tuommoinen niin kuin vahaus, tai pinnoitus, itse asiassa pinnoitus, jolla sitä maalipintaa voisi saada ton näköiseksi. Ja keskustelu on ollut siitä, jollakin video, jollakin YouTube-kanavan kommenteissa oli, että niinku kompikoupe olisi oikeasti niinku kolmeovinen, eli niinku kuski ja avokuskin ovet ja sitten toi takaovi, niin se olisi niinku kompikoupe ja sitten tuommoinen viisiovinen, niin tämä oli, niin se olisi niin kuin kompisedan. Mä en ihan syö ajatusta, että kyllä totakin sanotaan kompikoupeksi, oli siinä sitten kolme tai viisi ovea. En tiedä. Mutta tämän videon aihe on se, että onko tämä ajatus nyt haudattu siitä Niilo 22 kanssa syömään menemisestä vai ei. Ollaanko menossa ja koska ollaan menossa ja nyt se paljastetaan, tai ainakin vähän edes avataan tämä tilanne. Ongelmahan tässä on ollut se, että toi saapi ei ole ollut ajossa moniin vuosiin, joten mä käytin sitä leimalla, ja siitä tuli vähän sanomista. Mä siirsin sen mun säilytyshallista sitten sinne talliin, mistä videoitakin paljon on, missä mä niinku rakennan ja korjaan noita paskoja. Hitsaan ja näin poispäin, missä on työkautta kaikki. Eli tosiaan säilytyshallista varsinaiseen talliin, molemmat siis aivan eri paikkakunnilla, ja siirrettiin se tuossa kuukausi sitten sinne varsinaiseen talliin, että nyt sitä pääsee niinku tekemään. Nyt se ottaa vaan sitä, että tulisi kesäloma, niin sitä pääsisi tekemään. Ja mä käytin sen leimalainen siirtoa, ja sieltä löytyi 5 hitsauspaikkaa, liian isot vanteet, jotka pitää siis muutoskatsastaa, jos haluaisi, noin on 17 tuumaiset. En mä noita muutoskatsasta, mä laitan 15 tuumaiset alle, mikä sinne kuuluukin, peltivanteet. Eli 5 hitsauspaikkaa, noin vanteet, renkaat ja pakoputki vuotaa liikaa, niin ei saa pakokaasuarvoja. Niin noi asiat nyt pitäisi laittaa kuntoon. Se odottaa sitä, että alkaisi kesällä. Kesälomalla olisi sitten aikaa toteuttaa noin ja korjata noin. Ja sen jälkeen pitää aloittaa sitten se ehkä isoin työ, että saadaan puhuttua se Niilo 22, että sehän lähtisi nyt sitten syömään. Ja paikka on puhuttu jo aiemmin, eli se tulee olemaan legendaarinen lempääläinen pizzeria Bene
jossa muun muassa Onni suoraan Maagista on ollut jollain lailla työsuhteessa ja tehnyt sinne töitä. Eli veneen mennään tolla saapilla Viiva 22 kanssa syömään, ja siitäkin tulee video. Mun katsojissa on aika paljon Niilo 22 faneja ja niitä Discord-ystäviä ja näin poispäin, niin kertokaa nyt ihmeessä Niilolle tästä videosta, että tällaista on nyt ajateltu ja tämä on se tilanne. Niin kertokaa hänelle, että näin se olisi, että hän suostui, ja yrittäkää nyt suostutella, että hän suostus lähtemään sitten syömään. Mutta näin se siis on, tämä on se tilanne. Saapi on oikealla tallilla, missä sen pitääkin. Nyt pitää korjata noin katsastuksesta löytyneet viat, 5 hitsauspaikkaa, väärät vanteet ja renkaat ja pakoputki vuotaa. Ne korjataan ja kun alkaa kesäloma, eli heinäkuun alussa, niin sitten tarvitaan parsemaan kuntoon. Ja kun se on kunnossa ja katsastettu, että sillä saa ajaa sen jälkeen, niin on 22 kanssa syömään pizzeria veneen lempäällä. Näin, siinä tuli tilanne nyt, mikä tällä hetkellä on tilanne. Tätä kysytään ihan koko ajan, ihan koko ajan. Joka viikko tulee kysymys tästä. Viimeksi toissa päivänä kysyttiin. Sen takia mä nyt tämän videon nyt teinkin, ei tarvitse kaikille erikseen. Tämä on se tilanne, tällä mennään. Toivottavasti tämä tulee toteutumaan. Kirjoittakaa alle kommentoihin, että haluatteko, että tulee tämmöinen video sitten. Ja haluatteko, että tuota korjausta kuvataan sitten kanssa. Jes, kiitos kun katsoit. Moi moi!